ihan mahdottomia. Ajateltiin tossa, että jos uuden vuoden jälkeen tekis treffit näiden lähialueen pentujen kanssa, että katsoo vaan missä sitten näkee, että no ulkoille jo. niin jossain sillä kentällä. Tuskin kukaan kotiinsa haluaa sellaista. 5 itkut tulee tai... Kolme on nyt niinku... Hyvä luu. Se on vähän syönyt tätä mennä luu. Tiedätkö, onko kuka käyttänyt lammaskuorina? Tai sillai... Kyllä, varmaan niitäkin, mutta mä en ole itse tunne ketään, joka olisi. Et just nimenomaan se Amerikkaan lähtevä, niin sehän siitä tulee. Näin. Nyt olit lähikuva. Tuolla ihan lähikuvassa. Mulla se kameraa. Ota täältä. Remmu. Joo, molemmat näkyy. Aha, siellä. Vesikippo tyhjää tai jotakin muuta. Ei ollut pelottavaa.